Tervetuloa Mad Ventures ruokaohjelmaan makumatkalle maailman yrjättävimpiin keittiöihin. Tänään sukellamme Japanin tunnetuin tappava mättöhän on fugu, eli amerikkalainen ulkopoliitikko. Maksassa ja munasarjoissa vaanii pallokala, toksiinia, jonka rinnalla arsenikki ja rotanpyrkky ovat pallokala, toksiinia. Yksi boltsipiisaa surmaamiseen. Fugu on siis paitsi julma poliitikko, myös tyhmä ja hengenvaarallinen kuin amerikkalainen. Ja kun olette saaneet, kiinnittäkää huomiota perseeseen. Japsikoki treenaa vuosikausia saadakseen Fugun perseeseen. Homma on millimetrin tarkkaa. Jos keklun kärki osuu väärään mestaan, on koko iljetys fataali. Älkää siis ruvetko sähläämään sen nimissä-leikkuun kanssa. Pikku kotikokit siellä vaan. Tsekatkaa ruokaohjeen netistä www.madventures.tv. Ja pidemmittä puheitta käymme KSP:hen. Otamme kisan siis siitä, kumpi joutuu syömään nämä myrkylliset ja peloittavat esisineet. Tunna valmiina. Noniin. 1, 2, 1. Kuolema tulee. 2. Noniin. 3. Mutta annetaan mennä. What the fuck? Ei vittu. Really? Oikeesti? Nyt on vitu oudon maku. Oletko kuullut siitä, että monesti tommoset myrkyt, niissä on monesti tommoset marja tai hedelmä, monesti tommoset karvasmaku. Oikeesti. Maistuu todella oudolle, täytyy sanoa. Ensivaikutukset. Kurkku hieman turvonnut kiinni. Pikkuhiljaa turpoo enemmän ja enemmän kiinni. Tunna, tässä vaiheessa mä haluaisin kiittää sua tästä vaikka yhtiökumppanuudesta ja muutenkin näistä yhteisistä yhtiöketkistä. Ne on ollut ihan kivoja. Tai sanotaan, että mitä? What is this? No, it's Ei veti päihteitä suoraan. Mikä nyt kaduttaa elämässä? Ehkä se, että mä en käyttänyt tilaisuutta silloin hyväkseni Amazonilla ja hukuttaa. Mitä? Aika hartaan näköistä porukkaa. Pistää harrastaa ennen hommaa kuolemaan. Kurkku on turvannut kiinni. Vatsaa kivistää, päätä särkee, psykofyysiset oireet jylläävät. Viekää kivi haudalle, mätkyy kiitää ja kuitaa. Ei vittu, tuntuu kurkus ihan vitu pahalta. Mitä? Ei vittu, hei. Ei vittu, ei oikeesti. Mikä vointi? Should feel... I will feel really bad. Mikä vointi?